Minun lempilaulaja on Inna. Inna on romanialainen laulaja ja mä oon lukenut tietoa, että Inna on kotoisin Cui Napocasta. Kuten mä sanon yhdessä videossakin, että Cui Napoca on Romanian toiseksi suurin kaupunki, eli tosi suurin, mutta Bukarest on isoin ja Bukarest on myös pääkaupunki, mutta Cui Napocakin on valtava kaupunki, mutta ei pääkaupunki.